The only thing I can say about this music that it's... Hey. You failed. Hehehe, sanos muuta. Mistä? Oh my fucking god, tässä kertotaului. No 9, 5+9, pala 5+9. 14. Mulla on oikeesti huono matikkapäpäki. 14. 1, 4. 1, 4. Se on suluissa. 3 kertaa 3 on 9. 14. That's it. 14. Woohoo! Mä saan matikkaa. Volla billa. Siis tää on niin fucked up custom story. Mä oon siis ihan pihalla oikeesti. Mä odotin jotain vanhaa kunnon klassikko Amnesia. Vittu mitä mä sain? Mä sain vittun Dead Space vittun Amnesia style. Täällä on jotain samaa Amnesia tekstuureet. Esimerkiksi tää boksi. Ja tää boksi. Ja nämä. Oh! Siihen ei ois varmaan kannattanut ehkä mennä. Siihen ei ois varmaan pitänyt mennä. Mä menen tonne. Tylsä paikka. Siis kun mä käyn ympärillä, niin mun ei voi muut sanoa, kun mun koti ei oo täällä. Mun oveni ei reagoi. Tuolla on pakko olla vipu tuolla jossakin. Aika hyvin meneekö siellä? Hei vitus. Mä arvoisin. No. On niin saatana painava laatikko, että nyt sä lennät kyllä. Mene! Baba. My boy. Game save checkpoint activated. The door is locked. Hei, mikä vitu? Siis eiköks tää on tämmönen Star Wars? Se menee vitu Amnesia Custom Story. Siis ei jos Amnesia. Mut mikä tää tasohyppely on? Ilmeisesti noiheissa asuu. Tuolla on tää rikkonainen käsi. Sitä on tää platformia vittu Amnesiassa. That's neat. Mikä vitun takia No! Oot sä vittu tyhmä? Oot sä vittu sekopää? Mikä helvetin taki? Se kipe tikkaa sit sä menet siitä suoraan automaattisesti siihen vittu laaseriin. Minä olen hauska kaveri. Minä kipe tikkaan ja minä menen suoraan laseriin. Hei. Mä en siis ite liikuttanut sitä äijää. Se ite meni siihen motherfucking laaseriin. Kato. Mä menen tähän. Älä mene sinne, on sä vittu tyhmä! Toi Mä mietin, että äsken mä hyppäsin, mut... Joo, se on noista reunoista. Tuo kyllä niin... Tykkäämistä näille vittu tasohyppelyille kyllä, et... Saatana. Saatan skökkä, mä sanon kyllä semmosen... Juttene, että tää on kyllä niin saatana hyppypusle, ettei huku. Taas täällä on tämmönen vitun... Sitä on niin hieroma tuolla, se meet vaan tästä joku vaan massage. No nyt täyttää Amnesiat. Ilman vipuja tosi. Täällä on vittu irtonaisia käsi ympäri verta joka puolella. Siis täällä on tapahtunut jotain just semmoista mitä ei ois pitänyt ikinä tapahtua. Nää on tehnyt joku space.
En mä halunnut ehkä tehdä noin. Mä en ehkä halunnut tehdä noin. Mitä ikinä hyötyä sit olikaan. Pystyisikö mä katsoin, että tuolla oli semmonen äijä sillä morjentes! Mitäs kuuluu? Eikö mä nyt sano kohta vittu, että tää hyppyynä alkaa käydä jo niin saatana. Oi vittu, vois nyt disableaa, jos nää laserit tietää, että teette nyt kaikki oikein. The door is locked. No vittu älä. Voit laittaa sun naaman lukkoon. Kinkku kaivoo. Hetkinen. Niin tuolla oli se ovi, joka aukee nytten. Jos ei se nyt aukee, niin mun pitää kokeilla jotain toista tapaa. That's it, turha valittaa. Pitää kokeilla. Vai oikeastaan. Mua ei pelata. Siis en mennäkö mennä tasohyppelypeli. Miksi ton paikan nimi on? Miksi ton paikan nimi on Unknown? Jos mietitään 2 kertaa, minkä takia sen paikan nimi on Unknown. Mistä tää kaveri voi edes tietää, minne se menee? Siis, jos toi Space Station, mistä me ei tiedetä helvettiikää, niin perkele, juman kekko mä sanon, että se huoneen nimi voi olla vaikka mikä, se voi olla vaikka Nietravyski Berkule. Tai Elgni. Tämä on huoneen nimi, Elgni. Ei se oo pelkästään, ei se pakosti oo room. Ollaan nimetty jokin uuteen huoneeseen, koska siellä on lattia, se on Space Stationin oma lattia, siellä on happeena kertotaan muuta kuin H2Ota. Tästä ei, sen nimi on vaan huone. Ja nyt on nyt on varmaan se oikea aika sanoa vaan, että niinku morjentens, tää jää nyt tähän näitä aika hidastoikkoista omasta mielestä, mutta semmoistahan se on. Moikka!